tänne vaan nousee uutta taloa ja tähän tulee asuntoja. Ja tossakin on vissiin asuntoja myytävän. Valtavat määrät tulee. Tuo Rantamalaikonkin on täynnä kondoja ja hotelleja. Uutta vaan tulee koko ajan. Jos kaipaa etelän lämpöä asumaan, niin täältä ainakin kämppä löytyy, se on varma asia. Eikä ole välttämättä niin pahat hinnatkaan sit. Ihan vaan tippinä heitä. En oo mikään kiinteistömoguli enkä mikään muukaan. Mutta ei täällä voi olla myöskään niinku näkemättä tätä tarjontaa, kun täällä asustelee, että koko ajan tulee vaan uutta ja uutta. Semmosta.